No niin, tänä vuonna tuli sitten vähän isompi setti. Siinä on pataa ja on keppiä ja pienempää ja vähän isompaa ja on suihkua ja dark komeilee pohjalla ja tarkoitus olisi laitella noita aina 2 kerralla tosta, mitä nyt sattuu oleen 2 kerralla, että kai sitä saa taas viettää tuo pakkasessa ihan tarpeeksi kauan aikaa. Että ilmapommeja tässä nyt ei juurikaan ole, ellei lasketa tuolta noita peacekeepereitä ja skybreakereita, mutta niitä jäi sen verran viime uudesta vuodesta jäljelle, että yritetään tuhota ne pois, ja kun ei niitä oikein jaksa nykyään läiskiä. Keppiä tosiaan on aika kivasti sieltä muutama pussi on fireballeja ja lupas kivaa kirkasta se säätä, niin ne todennäköisesti näkyykin.